Matkalla. Ykkönen pääsi nyt kuitenkin tonne ykköskastiin ensimmäisenä. Tää alkaa saman tien tekemään lisää välimatkaa. Ja sieltä tullaan jo suoralle. Tuo järjestyy. Ja koira numero 4. Poikki loukkaa. Mä huomasin, että siinä ei mulla ole mitään. Kakkonen ei anna periksi. Siirtyi sisäpuolelle. Nyt on kakkosen paikka, jos vaan paukku kestää. Ykkönen ei anna periksi. Tuo järjestys. 2, 1, 3. No niin, ja sitten siirtää lähtöön 20. Siellä koirien varusteita tarkastetaan. Lähettäjä lippu nousee. Koiria kopitetaan. Liikkeellä. Ja kohta sitten raapinaalia. Niin voidaan sieltä lähteä liikkeelle. Tullaan mennään ykköskastiin. Todella tiukkaa ykköskastiin. Sieltä kakkonen pääsi sieltä välistä suoratain niinku vilahtavaa oikein. Kun ykkönen ja kolmonen kaikki tuosta karttiin menossa. Nyt alkaa ykkönen nousemaan. Tullaan loppu suoralle. Tää menee aika tiukalle. Kakkonen siellä jatkaa. 3, 4, 5. Okei, otetaan uudestaan koko homma nyt sitten. Tän ei saa kunnollisia työntekijöitä. No niin, ja siellä on koirat jälleen. Aika liukkaasti Ispetin meni sisään. Sieltä tulee 6 Ispettiä. Ykkösen selkeässä johdassa mennään ykköskaasteeseen. Tällä hetkellä näyttää siltä, että voittaja on ihan selvä jo. Mutta katsotaan nyt miten tää menee, nimittäin kakkonen sieltä lähtee nousemaan. Tai sitten ei, koska ei ykkönenkään anna periksi järjestä. Tullaan jo loppusuoralle pikkuhiljaa ja ykkösen selkeässä